Tää on myös Jooseet. Tää fiidi. Hyvä. Fiidi! Yes! Vihdoin kolme fiidi, sitä mä oon halunnut. Jee. Yeah. Tarvisin sen, mutta herätin sen. Mä kuolin. Pete Spekta on mua for EPIC UPKILL! Oliks se siinä? Mä sain noiskopin sen siinä. Onko? Joku ampui mun. Meti niin boltin. Hei Pete Spekta on mua, mä näytän mikä on hauskaa. Tää. Mutta... sitten sen lisäksi tää. Ei katso. Joskus mä unohdan, että tokalla raudilla voi ostaa asioita ja lähde juoksen pistolilla. Vittu vaistes. Pistol raudilla Tero tulee pihalle, kuten toi tuolla, jonka mä tapoin vitun hienosti. Vitun longshotti. Mun pitäis saada mitali tosta. Puoli viiden aikaa kotona. Etteikö te huomannut, kuin vitun nopea ja tappu se oli? En, mä pääsin peliin vastaan. Hyvä viltu. Ui vittu miten kaukas mä osuin tota jätkää. Mulla on kolme patia jäljellä. Kurkkaa vähän. Flashbang. En mä mitään unkota nyt meidän patteja. Pick up some flashbang. Pick up the soap. Et se älä spreijaa, eikö sä muuttaa? Ui! What? Miten sä ammut mua? Ammutteko vielä? Koska joku tappaa toi yhden jätkän, millä on vittu 13 HP. Miss? No way. Teidän puolella. Aivan hengoitista. Ei vaan kuollut. Vittu vammana. Shh, hiljaa. Hetki. Kiitos. Toinen puoli. Älä ghosta. Suoraan. Ei! Miten? Jukka se on. Vitut. Jukka se sun kuva oli oikees. Paitsi mä bang. Ui, mä en edes kattonen, mä saan tapo. Melkein kolme. Hei, Petä! Mikä on sun näkevi? Ei, mulla on näkevi. Ei näkevi, vaan kiekki. Okei, neljä.